Eikö se ookin? Mäkin haluun. Oona! Mä oon täällä! Mitä te täällä rapussa teette? Ei yhtikäs mitään. Miten se täällä seikkailet? Eihän sulla ole vaatteitakaan päällä. Vilustut vielä. Tietääks Jenni, missä sä oot? Ei. Hei, tämmönen löytyi täältä rapusta. Mitä sä oot lähtenyt kotota ilman lupaa? Eihän sellaista saa tehdä. Oona, ihan samat sanat suulle. Onneksi ne meni ulos. Heti kun selkänsä kääntää. Kiitti. On se kumma. 2 aikuista miestä ja sä katsot ihan pikkulikan perään. Moi. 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 Mites tarhatäti? Alanvaihto teki kyllä mulle tosi hyvää. Ja sitä paitsi mä oon ainut mies koko päiväkodissa. Aha. Mitäs Niko diggailta? No mitäs Niko? Me ollaan kyllä eri ryhmissä, mutta kyllä me joka päivä pihalta törmäillään. Nikolla on kyllä käynyt älytön flaksi, kun on saanut tollasen faijan. Mulla se flaksi on käynyt. Niko on niin hyvä tyyppi. Aro ei ikinä sanoisi mitään tollasta musta. Se on ihan kilari koko jätkä. Hei lapset, nyt heti pois. Se on vaarallinen paikka, te ette saa mennä sen lähelle. Ne vaan katso. Oona, lähetä. Mä otan mopen mukaan. No joo, mutta ethän sä voi lähteä tollasessa kesämekossa. Sulle tulee kylmä. Eikä tuu, mä haluun tän. No, mutta laita nyt sitä ainakin pitkiksi jalkaa. Korkeasaaressa tulee aina. Jollet sä halua lähteä sinne Korkeasaareen, niin kyllä mä voin mennä. Eikä meidän tarvitse kertoa Lauralle mitään. Mulla ei ole muut silti mitään salattavaa. Sitä paitsi mä oikeesti pidän Oonan seurasta. Näin Korkeasaaresta puheen ollen, niin eläinmaailmassa sun käytös näyttäisi siltä, että nuori kolli yrittää syrjäyttää alfauruksen. No ymmärtäähän sen. Sä haluat olla nyt omasta asemastasi varma, kun sut on just hylätty. Mitä sä oikein puhut? Ottaahan se koville, kun seurustelu loppuu. Mutta muista kuitenkin, Sauli, että oma perhe ei hylkää. Oona, tuus nyt. Eikä se voi olla kovin kiva, kun just omalla kohdalla tyttöystävä päättääkin, että pojat ei enää kiinnostakaan. Siinä on nuori miehuus koetuksella. Noniin, mennään jo. Muista kuitenkin, Sauli, että helisuuntaus ei riipu siitä, mitä sä olet tehnyt. Tai jättänyt tekemättä. Tai tehnyt vähän huonosti. Oot sä kuunnellut salaa mua ja mutsia? Ei mun tarvi alentua sellaiseen. No mitä sä tiedät? Ei sillä ole mitään merkitystä. Pääasia on, että sä saat vapaasti käsitellä tätä kipeätä aihettasi. Mä en käsittele sunkaan yhtään mitään, vaikka sä olisit viimeinen ihminen maailmassa. Sinuna mä en olisi noin valikova ihmisten suhteen. Siinä voi käydä niin, että jää vallan yksi. Mennään jo. Älä revi nyt. Mennään katsomaan apinoita. Ihan kohta! Mä haluan ihan oikeasti pitää huolta Lauran lapsista. Sulta sitten irtoa tota huumoria. Kari oli paljon parempi isäpuoli kuin sinä. Sitä juipista nyt ei ole yhtään mihinkään. Kyllä sä, Sauli, ehkä joskus aikuisena oivallat, miten hyvä tuuri sulla on käynyt mun kanssani. Susta ei ole ollut mulle mitään hyötyä. Mä vaan tajuat, miten sä oot saanut huijattua mutsiin näin pitkään. Ei oo Niko kotona. Ei mennä kotiinkaan, kun ne vaan riitelee.
Ammattilaisena mulla olisi tietysti keinoni vajentaa tuollaiset uhittelevat pikkupojat, mutta se on tietysti vähän eri tapaus. Pitäisikö mun nyt yrittää pelätä sua? Voi apua! Arto Vanala yrittää käyttää muhun tarpeetonta väkivaltaa. Turpa kiinni. Samat sanat. Älä enää selitä mulle mitään. Mistään. Ikinä. Okei? Okay? Oona! Tuus jo, niin lähetä. Oona! Hei Oona, älä nyt viitti pelleillä. Moppe, unohtiks Oona sut tää? Mä voin hoitaa sua. Sähän olisit ennättänyt Oona ja Saulin kanssa samaan reissuun. Sanos muuta, oikein kiukuttaa tommoset lyhyet työpalaverit. Koska Oona tulee Korkeasaaresta? No kuule, musta tuntuu, että ne viihtyy siellä ihan koko päivä. Tuleeko tää itse ikinä valmiiksi? No siitä päätellen, miten täällä näkyy työmiehiä, niin ei. Tää pistää kyllä kiukuttaa kaikki tämmöisessä ihmeellisessä pölyssä ja rapputaan ylimääräistä roinaa. Peittää tuo kuilu paljon paremmin. Voiks Oona tulla meille, kun se palaa? Jos se jaksaa tuommoisen pitkän päivän jälkeen. No, nähdään. Miksi me ei menty Korkeasaareen? No, ei me tänään ehitty. Miksi? Ensinnäkin äitillä on ollut niin kiirettä töissä. Ja toiseksi meillä on kaikilla niin harvoin yhtä aikaa vapaata. Katsotaan, jos me mennään sinne vaikka viikonloppuna. Vainiolle Oona siis ei mennyt, sieltä ei kukaan vastannut ovikelloa. No ei se ollut meidänkään huoneessa, mä katsoin joka puolelta. No mihin ihmeeseen se tyttö nyt hävisi? Eihän meidän huomio ollut kuin hetken muualla. No puhu sä vaan omasta puolestasi. Me joudun keskittymään sun haukkuisnelmiseen. Sillä aikaa Oona hävisi. No sun naamaa nyt ei tarvitse katsoa kuin sekunti, niin kuka tahansa haluaa hävitä. Ai niinkö? Mä en kyllä omasta mielestäni riidellyt ihan yksi. No tuskin Oona pelkästään mun takia hävisi. Sun vastuulles Laura Oonan kuitenkin jätti. Vähän vaikeeta keskittyä mihinkään, kun sä oot koko ajan kyyläämässä. Taasko te riitelette? Eikö sun pitänyt olla Oonan kanssa Korkeasaaressa? Missä Oona on? No, me oltiin jo valmiin lähteä, mutta sitten yhtäkkiä Oona ei ollutkaan enää missään. Sitä tyttöä millään pysty vahtimaan. No se säikähti sun karjumista. Ai minua? Mietinpä ittees. Hei, nyt riittää! Oona pitää löytää ihan heti. Saulin vastuulle sitä tyttöä ainakaan voi jättää. Ei. Entäs Oona on kuitenkin mennyt Vainiolle? Ne ei vaan kuulu ovikelloon. Mä tulin yhtä matkaa Vainioiden kanssa. Eli Oona on jossain muualla. Niko! Eikö mulla sanottu ainakin 100 kertaa, että sinne ei saa mennä? En mä mennyt lähelle. Menisit mieluummin leikkimään isin kanssa niillä autoilla, mitä me ostettiin. Ami, hei! Alkaisitko rakentaa sitä rataa, niin voitte leikkiä niillä uusilla autoilla. Olkaa kiltisti. Äiti tuo vaikka jätskit, kun tulee töistä. Niko! Täälläks sä oot? Minkä ihmeen takia sun pitää koko ajan leikkiä talon vaarallisimmassa paikassa?